maanantaina sai kuulla siitä, että pitää keskiviikkona lähteä tänne, mutta ei tullut kyllä mieleenkään, että olisi noin paljon ääniä saanut, mitä tuli. Et kyllä tämä oli hieno yllätys. Tämä oli hieno tapahtuma ja hienoa, että pääsi itse mukaan. Mitä tällainen palkinto, mikä tuossa vieressä komeilee, niin mitä tämä niinku tarkoittaa sinun urallesi? No onhan se totta kai semmoinen kunniaosoitus, kun katsoi noita nimiä tuossa listalla. Et siellä on aikamoisia pelimanneja ollut. Et on se aika hienoa saada oma nimi kanssa siihen mukaan. Ja tälleen, et tietää ainakin, että on jotain tullut tehty jo runkosarjassakin oikein, mutta iso kiitos siitä kuuluu joukkueelle, että nehän mut tänne auttoi. Ilman hyvää joukkuepelaamista, niin ei se maalivahtikaan pysty joka ilta loistamaan niin hyvin. Jos mietitään, olet ollut kuukauden pelaaja, respect-pelaaja, tällainen palkinto, olet ollut tulikuumien listalla monta viikkoa ykkösenä. Onko tähän mitään, osaako siihen sanoa mitään, vaan onko mennyt pelit vaan kerta kaikkiaan niin putkeen? No varmaan pelit on mennyt sitten niin kerta kaikkiaan putkeen. Onhan tuossa ollut itselläkin semmoinen hyvä fiilis koko ajan ja tuntunut siltä, että koppi tarttuu ja välillä käy vähän tuurikin ja vähän pomppii suotuisasti, mutta kyllähän se oli niin kuin se toi meidän helmikuun kokonaisuutena joukkueena, niin se oli sen luokan suoritus, että siitä olisi voinut mun mielestä antaa kenelle vaan palkinnon. Se on varmasti historian kirjoina aikamoinen voittoputki oli. No oli joo, ja jos miettii sitä, että mistä lähdettiin nousemaan, niin siinä ei varmasti kovin moni ihminen Suomen maassa uskonut, että me lähdetään tai noustaan kuuden sakkiin, että se oli aika hieno.